Mä opiskelen liiketoiminnan perustutkintoa perholiiketalousopistossa kaksoistutkinnolla. Musta tulee siis merkonomi ja ylioppilas samaan aikaan. Mulla on aina ollut tosi selkeänä, että mä haluan lähteä opiskelemaan kaupallista alaa. Esimerkiksi ihan pikkutyttönä mä oon kiertänyt joka joulu ovelta ovelle myymässä joulukortteja. Parasta opiskelussa on ollut mun koulun tuomat erilaiset mahdollisuudet. Esimerkiksi mun opintoja on muokattu tosi paljon just mulle sopiviksi. Lisäksi tää koulu on palkannut mut kahtena kesänä kesätöihin. Ja esimerkiksi viime kesänä mä sain suunnitella tänne uuden kahvila- ja ravintolaympäristön. Lisäksi mä pääsin kilpailemaan ammattitaidon SM-kilpailuun taitajaan ja mä sain sieltä ihan valtavan hienoja kokemuksia. Mä osallistuin noissa taitajakisoissa visuaalinen myyntityölajiin. Mä opin hirveästi ton koko kisamatkan ja taipaleen aikana paineensietokykyä. Sitten mä opin tosi paljon lisää ylipäänsä visuaalista myynnistä ja markkinoinnista ja muutenkin toi koko kokemus oli aivan huippu. Mä voitin mun lajissa SM-kultaa ja lisäksi musta valittiin taitajien taitaja. Tää taitajien taitaja valitaan kaikkien kultamitalistien joukosta ja se pääsee edustamaan ammatillista koulutusta ja ammattitaitokilpailuja. Mun haaveena olisi jatkaa opiskelemaan yliopistoon kauppatieteitä. Isona mä ehkä haluaisin työskennellä visuaalisuuden, brändäyksen ja erilaisten projektien parissa tai ehkä jopa perustaa oma yritys.